Vaan yksi elämä, vaan yksi raita. Ennakoidaan Jussin kanssa lauantain VPS Cups-ottelua. Viime lauantaina tappioputki katkesi ja saatiin onnistumisia joukkueelle, niin minkälainen tunnelma joukkueella tällä hetkellä? No totta kai se tuo tuommoista rentoutta ja semmoinen vapautunut fiilis, että ja paljon iloisuutta tietysti, että kyllähän tämä nyt niinku, tämä alkuviikko on mennyt vähän rennommin kuin ehkä viime viikolla, mutta mut joo, ei, hyvä matsi ja tietysti kaikin puolin niinku tosi tärkeä voitto. Kohdattiin viimeksi KuPS täällä kotona kesäkuussa ja ottelu päättyi 0-2, niin mitä mietteitä tästä ottelusta jäi? Joo, no KuPS on niinku tosi laadukas jengi, että varmasti niinku yksi selkeästi parhaimmista tässä niinku sarjassa, ei turhaan johda niinku liikaa, kova jengi, mutta me pelattiin ihan hyvä matsi siinä, että ehkä vähän oltiin niin sanotusti väsyneellä jalan liikkeellä, että meillä oli siinä just ollut tiukka SIK-matsi alla ja KuPSilla oli siinä yksi päivä enemmän huiliaikaa välissä, mut pystyttiin kuitenkin laittamaan KuPS suht ahtaalle ja pelaan semmoinen suht tasainen peli, mutta sillä lailla vähän harmittavat pari maalia siinä meni ja sit meillä oli siinä niinku omat saumat tulla takas peliin, että aika harmittavasti jäi vähän semmoinen ehkä yksi rankkarikin siinä viheltämät meille ja mut tiedetään jo, kova pelihän siitä tulee, että mennään Kuopioon lauantaina, se tietysti tässä on vähän positiivista, että nyt on meidän vuoro mennä niin sanotusti tuoreilla jaloilla, että KuPS pelaa vielä keskiviikkona tuossa Kapin pelin Mariehamminassa, että siinä mielessä mä uskon kyllä, että me saadaan siihen kyllä niin kuin hyvä matsi aikaiseksi. Ja niin kuin sanoit, niin KuPS pitää tällä hetkellä sarjan ykköspaikkaa, niin minkälainen fiilis sinne Kuopioon lähtee? Minkälaista KuPSia sä ootat vastaan lauantaina? No mä toivon tietysti, että KuPS olisi pikkusen väsynyt tuosta Kapin pelistä, muuten jengi on niin kuin tosi aktiivinen ja semmoinen energinen ja liikuttaa palloa hyvin ja vaihtelee paikkoja tosi paljon. Mutta kyllä mä uskon, että jos joskus on hyvä mennä Kuopioon, niin nyt on hyvä mennä Kuopioon kyllä. Et meillä on hyvä matsi alla ja paljon itseluottamusta saatiin siitä ja hyvää rentoa fiilistä. Ja niin kuin KuPS joutuu tässä kuitenkin matkustamaan ja pelaa vielä. Siinä mielessä lähdetään kyllä niin kuin ihan positiivisin mieli haastaan kyllä sarjakärki. Eli iloisilla fiiliksillä kohti Kuopiota. Joukkoja ehtii tässä viikolla treenaa jonkin verran, niin mihin harjoituksissa keskitytään nyt tällä viikolla? No joo, pitkästä aikaa voi sanoa taas, että on semmoinen niin kuin ehjä treeniviikko, että tässä on niin kuin aika tiukkaa peli rupeamaan ollut ja nyt saatu harjoitella sitten taas niin kuin kokonainen viikko tässä näin. Perusasioita koko ajan vaan paremmaksi ja paremmaksi, että niin kuin isossa kuvassa kuitenkin homma on toiminut aika pitkään jo niin kuin suht hyvin, mutta koko ajan pitää pyrkiä vaan parantaa sitä niin kuin perustekemistä ja kyllä me tietysti tiedetään, että KuPSia vastaan niin aina pitää puolustaa hyvin, jos meinaa pärjää ja alkuviikko ollaan vähän sitä käyty läpi ja sitten loppuviikossa taas niin ruvetaan sit kiinnittää enemmän, että miten me saadaan niitä maaleja aikaiseksi. Et viimeksi niitä tuli 3, mutta uskon, että niin kuin nytkin pitää tehdä enemmän kuin yksi, jos meinaa niin kuin voiton sieltä ottaa. Ja sitten loppuun, että minkälaista ottelua sä ennakoit? No kyllähän siitä niin kuin joka tapauksessa tulee niin kuin todella tiukka ja kova matsi. Mutta mä uskon, että me pystytään hyvin haastamaan KuPSia. Mutta meidän pitää pystyä olemaan niin kuin rohkeita myöskin omassa pelaamisessa, mitä me ollaan pystytty olemaan tässä nyt kaikki muitakin vastaan. Et siinä mielessä mä en epäile, etteikö pystyttäisi. Mutta se on selvää, että sieltä tulee pitkiä jaksoja, milloin
KuPS pitää palloa ja joudutaan ehkä puolustamaan suht matalallakin. Et se on kuitenkin KuPSin tavaramerkki, että ne pystyy pitämään sitä ja jauhaa ja niitä on vaikea saada niinku prässiä päälle. Mutta oikeissa kohdissa niin sit meidän pitää myöskin niinku olla aktiivinen siinä puolustamisessa ja saada niinku prässättyä niitä, ettei me jouduta olemaan niinku matalalla koko peliä. Mutta mä uskon, että kyllä me hyökätessä meille tulee kyllä niinku omat hyvät saumat, että siitä mä oon niinku ihan varma.